Viime viikolla mä kysyin teiltä, mihin päin maailmaa mä matkustaisin. 55% heistä kertoo, että matkustaa Japaniaan. Siitä syystä mä oon tällä hetkellä Yokohamassa kiinalaiskorttelissa syömässä kiinalaisia ruokia. Eli kiinalaiset katuruot maistelu Japaniassa. Loogista? No ei oo, mutta näin me vaan tehdään tänään. Pirulainen nuuhankikin se on laittanut matkamiehelle. Mutta mulla tekisi mieli tommoista dumplingia. Sitten mä ajattelin, että Pekingin ankkaa mä voisin syödä. Mutta en minä tiedä minkälaista se on just, jos mä en sitä näe ihan suoraan siinä niinku tiskillä, kun en minä ymmärrä tuosta kielestä yhtään mitään. Tää on huono, kun ei osaa näitä kaiken maailman kieliä. Tää suomikin on niin vaikea. Mutta joo, dumplingin ainakin ja sitten jotain muutakin herkkuja. Mutta kun on nälkä, on pakko mennä kohta syömään ja aika nopeasti. Nimittäin on kiire, muuten laihtuu. Kyllä tässä tulee vähän semmoinen olo, että oltaisiin ihan niin kuin Shanghaissa, tai varsinkin semmoinen kuin pikku Shanghai. Mitähän tuolla kaikkia on? Jossakin joku tommonen dumpling-kioski. Ja mä yritän vielä vähän katselleskella, että löytyisikö mitä muutakin paikkaa. Oi, että näähän myy täällä vielä Tsingtao-kaljaakin. On nää pirulaisia. Näähän ihan huutelee mulle sillä, että tuuhan possu syömään. Mitähän tuo on tuo numero 2 tuolla? Onks teille mitään hajua? Ei mullakaan. Big Meat Pan on tuo, vissiin tuo numero 3. Pitäisikö ottaa semmonen tosta? Ja sitten vaikka joku kalja. Tulapa siis istumaankin. Tai mennä sinne. Hi, can I have the Big Meat Pan? Number 3. Number 3. This one, 3. And then Qingdao. Qingdao, yeah. Piichio. Aha, okei. Mikä here? Yeah, thank you. Tämähän ruokahomma tässä toimii sillä, että eka saa maksaa tonne, se antaa kuiti, sä ite tostaa hajat, sitten ne huutaa tuolla paikallisella kielellä, että se jää se numero. That's very nopea. Sehän oli nopeeta touhua. Eli minä olen nyt saanut tilattua tommoseen ison possuun. Ison possu dumplingin ja se myytä oli ihan väkisin, se myy tämmöiseen olueen siihen kylkeen. Niin yhteensä kuule 1000 tätä paikallista rahaa ja nyt pitää alkaa opiskelemaan tätä kurssia, niin se on joku semmonen 6 euroa ja 40 senttiä. Ei se ole yhtään huonostikaan mun mielestä mennyt, että niin vähällä päästiin. Minähän tietenkin tämän pallukan meni aukaisemaan ja katsoa, että paljon siellä sitä lihaa on, että voi mennä keittiöön valittamatta, jos on liian vähän, no ei vaitinkin, mä haluaisin vaan nähdä, että minkälaista se on. Että mun jauholihan pihvisellä näyttää, että harran niin väliseltä jauholla pulla. Melkein joka haukulle varmaan tulee tuolta, mutta ei me aleta tässä ihmettelee enempää, se nimittäin haukkuutesta pitää saada. Paksu, tahmanen kuori, ei oo mun herkkua, ei oo mikään herkku, mä voin syödä tätä, mä voin uudestaankin syödä, mulla ei mitään ongelmaa. Lihaa, aika mietomaustetta siinä, että en tiedä nyt sitten, että haluaisinko mä sitä oikeasti tämmöisen ottaa uudestaan, vai haluaisinko mä ottaa semmoisen, koska se on vähän enemmän makua tuossa lihassa. Sieltä niin tulee tosi hyvät perusmausteet, mutta sitten voisi tulla pikkusen vähän potkua ja vähän ehkä syvyyttä, vaikka vähän intialaisia mausteita. Mä annan tälle ruoalle arvosanaksi 2/5, mikä vielä tarkoittaa, että en mä tätä uudestaan kyllä tillaisi, mutta kyllä mä sitten tillaisin, jos ei mitään muuta tarjolla. Ja ihan oikein hymyillisin söisin vaikka näin. Saa nähdä, jaksanko mä kävellä ihan 10 metriä, vaan 20 metriä ennen kuin mä saan seuraavaa annoksen. Oittako on kivaa kokeilla kaikenlaisia erilaisia ruokia. Tosi tommosen mä olin jo kyllä syönyt muistaakseni joskus vuosia sitten ehkä just täällä Japaniassa tai sitten tuolla Kiinassa, ehkä siellä Kiinassa. Mutta kiva nyt aina kokeilla mitä ne maistuu täälläkin. Mutta enemmän tässä on sillä, että saa vaan possulle ruokaa. Mikä tuossa on? Tuossa on joku nyytti ja siinä on onko tuo panda niinkö? Tuo on hassu. Minset pork, chocolate, custard. Ei me mitään suklaata aleta kyllä syömään. Höpö. Täällähän on porukkaa niin kuin Oulun torilla. No ehkä Oulun torilla on pikkusen enemmän ollut viime aikoina, kun toripoliisi on vetänyt sinne aikamoista sakia. Täällä on pikkusen vähemmän. Paljonhan täällä on muuten tässä kylässä asukkaita. Saattaa täällä enemmän olla kuin Oulussa. Oi, että tuossa on sitä possua 600. Aika iso pala kyllä. Hei, tuossa on sitä ankkaakin. Pekingin ankkaa.
Tästä tää lähtee. Nyt lähdetään katsoa, että olisiko Pekingin ankka. Nam nam. Täällä on ihana rauhallinen, kiva tunnella. Vaikka täällä on niinku porukkaa paljon, mutta täällä on jotenkin sellainen, mä osaa käyttäytyä. Kaikki muut osaa käyttäytyä, paitsi minä, koska minähän onkin intialainen. Se on se ongelma. Täällä on jotenkin sellainen, ei näe etuileja, nää ei huue ja nää ei edes tööttää. Sekin vähän ärsyttää. Mulla on muuten Leverkusenin kaulahuivi nyt kaulassa, että antakaa anteeksi kaikki Auspurin kannattajat. Nimittäin en löytänyt Auspurin kaulahuivia ja joku huivi oli laitettava, että täällä on kylmä. Tää on ihan liian kylmä mulle intialaiselle ropalle, mutta tuo Pekingin ankka, se auttaa. Ehkä. Hello. Can I have this one? Yeah. Thank you. Okei. Sehän oli kato siinä valmiina samaan tien, niin se on just tämmöiselle turisteille tehty, niin ei tarvitse kuunnella sitä numeroiden huutoilla, kun ei ymmärrä. Mihin minä menisin tämän syömään? Missä nuo muut syö? Ne syö jossakin tässä. Kai minäkin voin tässäkin olla. Tähän on tämmönen ohut lettu, missä sitä ankkaa tuolla sisällä ja sitten on kurkkua ja olisiko siinä jotain sipulia tai jotain näitä ituja, mitä Kiinassakin syyvää. Tää on kylmä, ei oo lämmin niinkö muu sydän. No ei oo edes mun sydän lämmin. Miltä se maistuu? Nimittäin tähän rahaa se ei kyllä kuulostanut hirveän paljon, että saadaan pikkusen ankkaakin tosta syötyä. Niin 420 paikallista, niin mitä se nyt tekeekään? Onko se 3 euroa vähän vaijaa? Tää on ihan törkeä hyvän makuista, vaikka tää on kylmää. Voi ankka, suakin pitäisi syödä syömään tänne johonkin muualle kuin Kiina. Mutta kyllä se maistuu. Kyllä maistuisi ne intialaiset kasvisruoat, mutta tänään herkutellaan kiinalaisia ruoilla. Tai vaikka japanilaisilla. Tuo ankan rapea kuori antaa tuohon niinku täydellisen maun tuolla hyvällä letulla totta kai. Nämä kurkut, vähän soijaa, sitten noita mitä ituja tuolla onkaan, niin hyvin tuolta antaa puru tuntuma. Mutta tuo ankan rapea kuore, niin ai. Mun mielestä mä oon yleensä syönyt tää lämpimänä, nyt tää tarjoillaan kylmänä. Jos olisi lämmintä, niin taas vähintäänkin 4/5 tai ainakin 3,8/5. Nyt tää on 3/5, eli söisin ihan varmasti uudelleenkin seuraavaan paikkaa kohti. Voi että näin ruuan ystävänä käveleskellä tätä Yokohamassa kiinalaista korttelia, missä on vaan ihan sama mihin kattoo, niin on vaan ruokaa. Ei mitään rettejä, ei mitään rihkamaa ole tarjolla, vaan puhasta ruokaa ja kalia. Ihan niin kuin tuntuu, että olisin tullut kotiin, niin mikähän se seuraava ruokapaikka onkaan tai mitähän minä maista, se selviää ihan kohta. En minä itekään tiedä. Jaha, mikähän ruokahalli siinäkin kulmassa on? Siinä on jonkun verran jono. On. Kaikki vähän niinku jonotellaan. Voi hyvänen aika. Pitäisikö minun mennä vähän jonottaa ja sitten katsoa, mitä minä otan sieltä. Ehkä. Tuo Big Meat Pan, se ollaan jo nyt maistettu. En mä sitä enää lähde jonottaa. Tuollakin tuo nainenkin juo kalia. Jaha. Täytyy varmaan hommata japanilainen vaimo. Tykkäisikö hänen suomalaisesta lihavasta kaverista? Jolla on helkatiin huonoit jutut. Hyvin tyypillinen tapa tossa on se vaan, että syyvää tuossa kadun kulmassa seisaltaa. Ei täällä mitään istumapaikkoja ole. Se on ihan oikein. Mistä minä löydän nyt semmosen nitseli? Tuolla pojalla on tommonen. Eiköhän täältä löydy semmonen snitselilätty. Pakkohan se on löyty. This one. Correct. One and then beer one. Yeah, beer, yeah. Qingdao. Yeah. 青島1と唐揚げ1。 Yeah. はい。 Sen nimi on joku karaoke. Ei varmaan se karaoke, vaan karaoke. 600 se pyysi tuosta paikallista, niin mitä se nyt tekeekään sitten? Voikohan se olla yhtä hyvä kuin se saksalainen snitseli? En tiedä. Pitikin ottaa olut vielä, mutta kyllä se auttaa tää flunssa. Hirveän tunnelmainen paikka tää kyllä on. Vaikka onko täällä syrjemmässä, niin varmaan siitä syystä täällä ei ole niin paljon porukkaa. Mutta
tykkäänkö pääsee istumaan, nimittäin jalkoihin sattuu kiho. On tää ainakin kunnolla kuuma, kun tää tulee tuolta uppopaistosta. Tähän peittää melkein mun naaman kokonaan. Pitäisikö laittaa aina tämmönen eteen, niin näyttäisi paremmalta. Hyvä kuoritus tässä on päällä, kun saatu näin rapeus. Mun mielestä tää pitäisi olla kanaa, mutta en oo ihan varma. On hyvän makuinen, mutta sanotaanko näin, että mä ootin enemmän, kun mä näin, että kaikilla on tämmönen kädessä. Mä ootin, että tulisi vähän enemmän semmosia pikkusia ehkä chilin tuoksuisia makuja tai sun muuta. Tää on aika tämmönen niinkö, aika mauton. Mutta meille suomalaisille, niin mehän tykätään vaan, kun laittaa pippuria suoraan, niin kuin aiheeseen Kapia on sanonut, että ei muuta tarvitakaan. Kapea helikopteri. Laitoin jotain muutakin välillä. Itse nyt se tuli vähän jotakin muutakin makua. Ei todellakaan huono. Pitää ottaa vielä ehkä kolmaskin haukku. Ja täytyy sanoa, että kyllähän kengän pohjakin varmaan toimii, kun se uppopaistetta. Mutta tästä ei nyt ole siitä kysymys. Tälle mä taidan antaa arvoisanaksi 3/5. Eli söisin uudelleenkin, mutta ehkä pikkusen hienosääntöä voisi tehdä vielä. Kanada on. Nyt on kyllä mahaa niin täynnä, että en tiedä miten tässä käy. Tää vähän aikaa kerralla ympyrää, että jos tässä tulisi vielä joku ruokahalu, niin voisi syödä jotakin. Ei kyllä ehkä tarvisi, mutta pakko katsoa jotain vielä maistaa. Ehkä. Pitäisikö kokeilla tommonen juusto? Joo. Hei, can I have this one? Yeah. 200 maksaa, sehän ei oo mitään. Thank you so much. Eli juustoa ja katkarapua pitäisi olla välissä ja tämmönen niinkö, mikä tää on, kevät rulla vai miksi tää sanotaan? Rapea kuoriko mikä? Uppo paistettu, siltä se vaikuttaa. Voi ottako tulee rasvat kylkeen ja varmaan tulee vähän ehkä tuolla ylävartaloonkin. Onhan sillä välissä kuulee juustoa ja sitä katkarapua ihan selvästi. Mitä muuta mä en siinä kyllä näykää. Voikohan tää olla hyvä? En kyllä tiedä ennen kuin maista. No ei hullumpi. Ne saa makuakin. Ja rasvaa. Ihan niinku kuulet ympäriinsä. Ehkä vois vähän öillä enemmän makua mun makuun. Mutta kiva tämmönen vaihtelu, kun yleensä tulee syödä niitä kasviskaalikääriltä vai mitä niitä sanotaankaan, millä nimellä ne onkaan. Vähän katkarapua ja juustoa siinä, niin kyllä alkaa pullukala lyyti kirjoittamaan. Ostaisin uudelleen, ostaisin todellakin minkä arvoisena mä annan, 3,5. Yllättävän hyvä ja edullinen. Näitä voisi ottaa vaikka 2. Nyt voi ettää kovaa. Kädet on ihan rasvassa. Se ei oo kiva. Seuraavaa paikkaa tässä kohta. Mietitään väkimäärää ja Intia, niin täällä on siellä hirveä kaos. Ja taitaa olla sillä, että ei edes tarvitse tätä väkimäärää, niin kaos on ihan älytön. Mä toistan nyt itseäni. Mä oon varmaan jo tänään sanonut se aiemminkin, kuin rauhallista ja seestistä täällä on. Täällä on yksi tyhmä suomalainen kameran kanssa, joka pilaa kaikkia ruokailujen hetket. Mutta mä oon ehkä nyt sitten se idiootti, kun mä oon se intialainen. Mä sanoinkin, että mä oon Intiasta, mä en oo mistään Suomesta. Älkää huoletta. Pitääkö vielä ympyrää tässä, että jos vielä mahtuisi jotakin ruokaa. Jos ei, niin sitten pitää sanoa heippa. Mä oon niin kiinnostunut, mitä nuo lihapirakan näköiset tuossa on. Pitääkö mun vielä semmonen ottaa maistelu ja sitten lopettaa tää video oikeesti siihen. Yeah, beef, yeah. Beef, okei. Okay. Oho, paistaus. Oh, too much. Thank you. Thank you. Thank you. Aha. Ai, okei. Kattokaa nyt minkälainen jytkele tää on. Ihan älytön jytkele. Ihan täyttä uppopaistettua. Ihan varmasti kun tuonko ottaa, niin se on verisenä tukossa ja ambulanssilla sairaalaan ja ehkä ei tule enää hengissäkään takas. Mutta ei se haittaa. Se riski otettava. Siellä on niin paljon kaikkia lihaa sisällä. Voi hyvänen aika, kun maha on ihan jo täynnä ja poskekin on niin turvoksissa, mutta vielä enemmän on turvoksissa, kun minä otan tähän. Tää on vähän niin kuin lihapyörakka. Tää ikinä ei oo kovin häppöistä. Mä haluan päästä tonne keskelle. Sinne herkun sekaan. Tämähän maistuukin joltakin. Olisikohan tää ollut vähän liian kauan tossa paikallaan, kun tää on mennyt niin rapeeksi. Sitä mä niin mietin, mutta oli ihan hyvä. Kuori ei oo kovin häppänä. On tää vähän niin kuin meidän lihapyörakka.
Vieläkö se olisi makkaraa ja ketsuppia ja sinappia ja vähän kurkkusalattia sinne joukkoon? Olisi täydellinen. 480, niin mitä sitä nyt tulee? Vajaa 3 euroa. Ei paha hintainenkaan. 2,8/3 sanoisin tälle arvostelun. Ehkä pitäisi syödä sillä tavalla, että just tulisi sitä uppopaistosta, niin se olisi olla parempi. Ei ollenkaan huono. Voisi ottaa uudelleen ja ainakin aina mahdollisuuden sille. Totta kai mä antaisin. Nyt on mun aika sanoa teille, että kiitoksia. Nähdään taas seuraavalla videolla. Ehkä Japanista. Kiitoksia, kun olit mukana ja kiitoksia valitsin matkakohteeksi Japaniin. No en ole kyllä ollenkaan tyytyväinen. Maksoi ihan liikaa. Mutta sepä siitä. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moro!